Hai moi! Me täällä valmistellaan sunnuntain Ranskan presidentinvaalien tulosiltaa. Wii! Tulkaa katsomaan sunnuntaina kello 20.30 tänne Facebookiin. Mutta ihan äkkiä, katsotaan myös tämän viikon uutiset. Tervetuloa uutisraporttiin. Minä olen Tuomas Peltomäki. Viime viikolla hallintarekisteri jäi. Vaikka sanon tuon kuivan sanan, täällä on vielä huumeita ja pyllyvitsejä tulossa. Hallintarekisteri heräsi kuolleista. Hallintarekisteriasia on jälleen tullut pöydälle ja etenee eduskunnan käsittelyyn. Perussuomalaiset on taipunut hyväksymään sen, että suomalaiset voivat omistaa kotimaisia yhtiöitä ulkomaisten hallintarekistereiden kautta. Talousvaliokunta hyväksyi mietinnön hallituksen lakiesityksestä. Ja tiedättekö, jos haluaisin itse tehdä lakiesityksen, joka on jotenkin puolelle kansaa tosi epämiellyttävä, niin antaisin sille tosi tylsän nimen, kuten hallintarekisteri. Varsinkin kun se kuulostaa, no joo, aika paljon paremmalta kuin Illuminatin jättikusetus tai pankkien ja suursijoittajien yksityisyyslaki, mikä olisi paljon parempi nimi. Tippasen hankalampi myydä. Hallintarekisteri on systeemi, jolla osakkeen omistajien tiedot voidaan salata. Sen mahdollistava laki on yritetty saada Suomeen jo 2 kertaa. Ja hei, tiedä mitä ajattelet. Et tiedä mitään osakkeiden omistamisesta, koska olet A14 tai B. Hetken päähän pistona valinnut pääaineeksi journalismin Tampereella 2004, juuri ennen kuin tuli internet ja kukaan ei yhtäkkiä halua maksaa mistään mediasta yhtään mitään. Tai joku muu vastaava täysin teoreettinen esimerkki. Niin ei se mitään. Hallintarekisteri ei liity mitenkään sinuun. Sillä ei ole mitään tekemistä pikkupennosian koneen osakkeisiin säästävien urpojen kanssa. Osakkeiden hallintarekisteröinti on niiden hommaa, jotka kiskovat Monakossa kokainilla päällystettyä kaviaaria prostituoitujen pakaroilta pandojen esinahoista tehdyissä stringeissä. Koko juttu on ihan äärimmäisen yksinkertainen. Suomessa osakkeiden omistaminen on nyt julkista. Se tarkoittaa sitä, että jos joku ostaa miljoonilla osakkeita, tieto siitä merkitään julkiseen arvopaperikeskukseen näin. 4 miljoonalla eurolla Kempoliksen osakkeita omistaa naapuri Pekka, joka valitsi journalismiopintojen sijaan oikeustieteellisen. Haista Pekka tämän systeemin, joka oli, no joo, aika yksinkertainen ja avoin. Sen halusi ensimmäisen kerran muuttaa edellinen valtiovarainministeri Alexander Stubb, joka olisi halunnut, että omistaminen merkitään niin, että enää julkisesta arvopaperikeskuksesta selviää, että 4 miljoonalla Kempoliksen osakkeita omistaa joku random Nordean asiakas. Kaikki tietää, että se on se Pekka, mutta enää sitä ei lukisi missään. Stubbin lakiehdotus ei kuitenkaan käynyt kenellekään, koska suomalaiset on aika herravihaista kansaa. Ja miksi? Joten lakihanke kuopattiin. Mahdollisesti ehkä samaan paikkaan kuin Alexander Stubbin ura. Joten nyt uusi valtiovarainministeri Petteri Orpo haluaa muuttaa osakkeiden omistamisen muotoon 4 miljoonalla Kempoliksen osakkeita omistaa joku random Nordean asiakas jossain sen saksalaisessa haarakonttorissa. Eli Dieter tai Pekka, mutta haista joka tapauksessa. Eli sijoittajat voivat omistaa osakkeet nimettömästi ulkomailla, mutta eivät Suomessa. Koko laki on vähän niin kuin Viron reissu. Suomessa ei olisi ok vetää aamiaisella skumppaa ja 3 shottia jalloa, mutta Tallinnan hotellibaarissa se on, kunhan ei kotimatkalla junassa oksenna laukkuunsa. Siis teoreettisena esimerkkinä. Mutta Petteri Orpo siis tietää tämän lakihankkeen historian ja sen kuinka sitä silloin kritisoitiin. Kyllä, edeltäjäni aikana tehtiin esitys, joka piti sisällä hallintarekisterin. Se sai erittäin suurta kritiikkiä. Tämä kritiikki osui siihen, muun muassa poliisi, verottaja, eri tahot. Mutta sen jälkeen se hallintarekisteri Suomessa poistettiin siitä, ja nyt minä en ole kuullut näiltä taholta sitä kritiikkiä. Eli siitä saitte. Aiempaa kritiikkiä ei nyt ole kuulunut. Poliisi tai verottaja eivät ole kritisoineet tätä lakia prosessilla, jossa äänihuulet luovat painevaihtelua ilman, minkä korvissa sijaitsevat aistielimet tulkitsevat äänenä. Kirjallisesta kritiikkiä on tullut kyllä melko lailla, kuten tässä lausunnossa, jossa Verohallinto varoittaa eduskuntaa siitä, että hallintarekisterilait ovat epäselviä ja tulkinnanvaraisia ja että hallintarekisterin kautta tulevien voittojen verotukseen on liittynyt haasteita
virheitä, aggressiivista verosuunnittelua ja veronkiertoa. Tai tämä keskusrikospoliisin lausunto, jonka mukaan suunniteltu laki sisältää vaaran, että rikollisille avautuu kanavia laajamittaiseen rahanpesuun ja rikoshyödyn piilottamiseen. Tai tämä poliisin eduskuntaan lähettämä lausunto, jonka mukaan laki heikentää esitutkintaviranomaisten tiedonsaantimahdollisuuksia tehokkaan rikostorjunnan suorittamiseksi. Mut hei, liian pitkiä yhdyssanoja. LOL, en lukenut. Okei. Okay. Toisaalta tässä on kyse samasta ministeristä, joka hyväksyi paperi, jossa esiteltiin Suomen 100-vuotisjuhlakolikko, jossa teloitetaan suomalaisia. Ehkä hän ei vaan lue niitä papereita. Vaikka veronkiertoa ja talousrikollisuutta valvovat viranomaiset siis edelleen vastustavat lakia, hallitus esitteli kantanaan sen, että suomalaisten omistusten piilottelua ei sitä voi estää. Meidän on pakko tehdä tämä lainsäädäntö. Arvopaperikeskuksen osalta ja tilinhoitajapankin osalta tämä niin kuin kansallinen normisto on yksiselitteisen selvä, mutta tätä ketjutusta me ei ole voitu estää. Se, että suomalainen voi käyttää hallintarekisteriä esimerkiksi Saksassa, niin se tulee EU-lainsäädännöstä, ei tästä laista, ja me emme ole, ei sitä voi estää. Ajatus siitä, että me voidaan niin kuin estää Suomesta käsin suomalaisen yrityksen niin kuin ulkomailla liikkeelle, osakkeiden liikkeelle tai annin siellä suorittaminen, ei kerta kaikkiaan ole EU-normiston mukaan mahdollista. Me emme voi sitä estää. Ja sille me emme kuulkaa voi mitään, että jos jotkut haluaa kiertää veroja ja vie rahansa veroparatiisiin muulle, niin mikään laki Suomessa ei sitä voi estää. Ja meidän täytyy nämä tosiasiat tunnustaa ja... Mitä te pikkupallerot ette ymmärrä on se, että markkinataloudessa näkymätön käsi vie finanssimiljoonat sinne, missä se on edullisinta ja tehokkainta. Eikä sitä voi millään lainsäädännöllä estää. Ei me voida perata tätä koko järjestelmää läpi ja etsiä palaa palalta niitä elementtejä, minkä kautta tällaisiin epäkohtiin päästäisiin puuttumaan. Tässä on kyse finanssialasta, eikä mistään vi***n sosiaaliturvasta. Tässä kun nousi esiin tämä sosiaaliturvajärjestelmän, nämä porsaanreijät ja nämä tullaan nyt, kuten taisin tuossa aiemmin sanoakin, että tullaan perkaamaan nyt sitten koko tämä järjestelmä läpi ja sieltä etsitään nyt pala palalta sitten ne elementit, että minkä kautta sitten päästään näihin tällaisiin epäkohtiin puuttumaan. Epäkohdat on perattava, järjestelmä on räjäytettävä. Huomattiin nimittäin, että niitä verorahoja menee köyhille ja se ei käy. Ettekö te piltit tajua, että finanssialalta ei voi vaatia mitään? Ei ne ole mitään työttömiä. Työttömiltä vaaditaan jatkossa 12 työpaikan hakemista 3 kuukaudessa, jos hallituksen tänään lausuntokierrokselle lähtevä lakiluonnos menee läpi. Ehdotus on osa suurempaa uudistusta, jossa työvoimapalvelut siirretään tulevalle maakuntahallinnolle. Tai jotain tavallisia ihmisiä. Myös näitä leikkauksia on tehtävä. Ne ovat kipeitä, mutta uskon, että kansakunta on valmis ne kokemaan. Päätökset eivät ole helppoja, saatikka sitten mieluisia, mutta ne on toteutettava. Muutoin yhteiset rahamme eivät yksinkertaisesti enää riitä. Meidän on tehtävä uudistuksia. Mun mielestä on mahtavaa, miten kansanedustajat pääsee samalla vakavalla nuotilla siitä, että ei mitenkään voida estää sitä, että sijoittajien veromiljoonat häviää taivaan tuuli siihen, että yhteiset rahamme eivät yksinkertaisesti enää riitä huolehtimaan kaikista. Jotenkin niin kuin... Katsokaa, finanssimarkkinoiden näkymätön käsi ohjaa miljoonat salaisille saksalaisille tileille, minkä jälkeen se käsi puristuu nyrkkiin ja ohjautuu sosiaalitoimiston asiakkaan perseeseen. Kyseisessä perseessä kyseinen käsi alkaa soittamaan We Will Rock You'n introa. Introon luonnollisesti tarvitaan 2 kättä, mutta niitä käsiä finanssimarkkinoilla riittää. Lukekaa sitä The Economistia, voisitte oppia jotain, köyhät. Okei, siinä kaikki tältä erää. Sunnuntaina kello 20.30 ratkaistaan läntisen maailmanjärjestyksen kohtalo. Tulkaa takaisin silloin tänne Facebookiin ja HSFIin. Uutisraportti seuraa Ranskan presidentinvaalien 2. kierroksen suorana lähetyksenä. Tule hubaa, tulkaa vaan, soittakaa lähetykseen, jutellaan.
Muista tykätä tästä videosta, tykkää myös Facebook-sivusta ja lähetä kommentteja Twitterissä. Nähdään siis sunnuntaina.